Mun nimi on Virtalan Eetu ja tällä hetkellä toimin ravintolasulossa vuoropäällikkönä kautta kokkina. No meikäläinen lähtökohtaisesti vuosi sitten tuli Turusta Kajaaniin ja 2,5 kuukautta sitten aloitin täällä ja olen tykännyt erittäin paljon. Mä odotan tänne Simmos työkaveri, ketä olisi oikein reipas ja tulisi hyvällä mielellä töihin ja olisi innokas oppimaan. Mun mielestä tässä työpaikassa on parasta ehdottomasti työkaverit ja se, että tänne on niin kuin aina kiva tulla. Mä voisin suositella tätä työpaikkaa oikeastaan kelle vaan, ketään tykkää tehdä ruokaa. Ja se on niin kuin oikeastaan se intohimo ja haluaa oppia lisää ja tykkää siitä mitä tekee.